Hei, siinähän sinä oletkin, Kelaku. Minulla onkin uusia ajatuksia opiskelijoiden kiusaksi. Hei, Juhis. Vai pitäisikö sanoa, herra Sipilä, olinkin juuri postittamassa kielteisiä asuntotukipäätöksiä. Sittenhän ajatukseni on täydellinen. Uusi säädös koskee erityisesti samassa huoneistossa asuvia seurustelevia ihmisiä. Mitähän vittumaista olet heille suunnitellut? Vittumaistapa hyvinkin. He saavat varmasti vähemmän tukia. Juurikin näin. Asuntotuikin lasketaan heidän yhteisten tulojen mukaan. Vain koska he seurustelevat. Kaveruksille se on vain paperihommia. Juuri sinun tapaistasi, Juha. Menenkin heti ilmoittamaan paha-aavistamattomille opiskelijoille nämä uutiset. Hei Kelaku, aloittaisinko vielä opiskelijoiden riistolaulu? Tottahan toki, Juha. Aina kertyy nopsaa, kun paljon tapahtuu. Nopeemmin kuin hoksaatkaan, sun tili nollaantuu. Hei hei, hei hei, nyt ystäväin. Vittu, mulla on jo taas suokusetetaan. Hei hei, miksen myös leikkailen? Me opintotukee muokataan. Vähän tuunaillaan. Hei hei, hei hei. Nyt ystäväin, me köyhiä huijataan. Ja tän hyvän näin säästyvän, mä lupaan sulle sen taskumpaan. Oman taskumpaan, taskumpaan. Hei hei Kelaku, ja nähdään taas ensi vuonna. No niin, seurustelevat vätykset, haistakaa paska! Niin, ja sitten vielä eläkeläiset, köyhät ja muut yhteiskunnan loiset. Haistakaa pitkä paska! Ensi vaaleihin!